Liike toimii, kun on aika toimia. Ja liike harkitsee, kun on harkinnan aika. Liiteläisiä tulee koko ajan lisää, sillä liite ei rajoita, vaan vapauttaa. Liiteläisiä tulee koko ajan lisää, sillä liite ei rajoita, vaan vapauttaa. Liiteläisiä tulee koko ajan lisää, sillä liite ei rajoita, vaan vapauttaa. Liite antaa mahdollisuuden kokeilla, mitä tahansa keksii, mitä tahansa kaipaa. Liittyminen liitteeseen muuttaa elämän. Tulevaisuus on avoin luova tila, jonka seinät ovat vain omassa arkuudessa. Seinät voi kaataa. Liitto on vahva, koska sen vahvuus on monen yksilön vahvuus. Liitto ei ole heikko, koska ihmisen heikkoudet eivät ole yhteneväisiä. Liitto on lupaus. Liitto on yhteiskunnan alisteinen sivulause. Liitto ei välttämättä pidä siitä, siksi sananvapaus on hyvä asia. Kaikki ihmiset kuuluvat liitteeseen, sillä kaikilla ihmisillä on sydän ja luova mieli. Liite tarjoaa mahdollisuuden ammentaa tätä luovuutta. Liite ei tiedä tulevaisuudestaan, sillä liitten ihmiset rakentavat sen tulevaisuuden. Lopputulos on lukuisten unelmien näyttämä. Tervetuloa liitteen ihmiseksi. Liite antaa ja ottaa niin paljon kuin ihminen haluaa. Tärkeää on haluta. Liite on lupaus, joka kiinnostaa uteliasta. Samalla se on vapaaehtoinen vaatimus. Ihminen uskalla elää.